Niin, eli tervetuloa meidän luovuutta kanvalla markkinointi etävalmennukseen. Ja tämä on Seinäjoen ammattikorkeakoulun järjestämä verkkokoulutus ja erityisesti suunnattu teille pienille elintarvikeyrityksille. Ja nyt harjoitellaan sitten kanvan käyttöä monipuolisesti tämän tilaisuuden aikana. Ja tämä tilaisuushan on Euroopan unionin ja oikeudenmukaisen siirtymän rahaston rahoittama ja osa vastuulliset ja vähähiiliset elintarvikkeet ja digitaalinen kaksoissiirtymähankkeiden toimenpiteitä. Ja mä oon Elina Huhta ja toimin yhtenä tämän tilaisuuden alustajana, mutta myös tuollaisen pienryhmän vetäjänä, ja onhan meitä muitakin täällä. Joo, tosiaan mä olen Jasmine Laitila ja toimin kans yhtenä pienryhmän vetäjänä, ja tässä kerron sitten vähän muutakin tästä kanvan toiminnasta. Ja mäkin pelkoa Meriä, toimin WHO-hankkeessa TKI-asiantuntijana ja yhtenä tai kolmantena vetäjänä tässä koulutuksessa. Tervetuloa kaikille. No niin, kaikki ollaan nyt esittäytty. Tämä tilaisuus jakautuu kahteen osaan, eli tämä ensimmäinen 45 minuuttia on yhteistä osaa, jossa käydään nopeasti läpi näitä kanvan perustoimintoja ja katsotaan, että mitä siellä pystyy ylipäänsäkin kanvassa tekemään. Ja sitten loppuosa on tällaista työpajaosuutta, jossa sitten jakaudutaan pienryhmiin ja päästään yhdessä käytännön harjoituksilla harjoittelemaan erilaisia toimenpiteitä, mitä täällä kanvassa voi tehdä. Ja tämä tilaisuushan tallennetaan ja laitetaan jakoon SEAMKin YouTube-kanavalle. Ja toivoisin, että pidätte tämän tallennuksen ajan teidän mikrofonit ja videokuvan kiinni. Ja jos on jotakin kysymyksiä, niin niitä voi esittää sitten tuonne chattiin ja palataan niihin sitten tilaisuuden lopuksi ja yritetään vastata parhaamme mukaan, jos on niin kiperiä kysymyksiä. Mutta lähdetään tästä kanvasta nyt vähän kertomaan tähän alkuun, että mikä tämä on, jos on ihan uusia käyttäjiä. Eli kanvahan on visuaalinen suunnittelutyökalu netissä, ja käytön aloittaminen ei maksa mitään, tarvitsee vain rekisteröityä kanvaan ja luoda tunnukset ja pääsee heti tekemään niitä juttuja. Kanvaahan voi käyttää myös puhelimella, silloin se vaatii appin lataamisen ja se appi on sitten taas vähän erinäköinen kuin mitä tämä verkkoversio Canva on. Ja Canva on niin laaja työkalu, että meillä menisi varmaan kokonainen päivä, jos lähdettäisiin läpikäymään kaikkia niitä toimintoja, mitä siellä on, niin per toiminto voitaisiin kuluttaa kokonainen päivä, mutta mennään tänään vähän nopeammin. Tuosta hinnoittelusta haluan vielä sanoa, että tosiaan se ilmainen rekisteröinti oikeuttaa tuohon Canva Free-tunnuksiin, joka ei siis maksa mitään, ja niillä pääsee jo aika pitkälle, pystyy tekemään monia eri toimintoja. Joku sellaiset erikoisemmat ja monesti mielenkiintoisemmat toiminnat on tietenkin rajattu siitä pois, kuten esimerkiksi joku taustan poisto, joka voi helpottaa tosi useinkin, kun pitää jotain flyeria tai muuta vastaavaa tehdä, mutta että aika paljon ja pitkälle pääsee noilla ilmaisilla tunnuksilla. Ja sitten lisäksi on vielä tämä Canva Pro ja Canva Tiimi, eli toi Pro oikeuttaa sitten niiden kaikkien toimintojen käyttöön ja tiimiin pystyy lisätä sitten taas vastaavasti useamman henkilöt, jos pitää yhdessä tehdä jotakin materiaalia, niin se helpottaa sitä työtä. Meillä esimerkiksi on ollut tiimi nyt näiden materiaalien teossa tässä, niin päästään yhdessä tekemään. Ja nämä maksulliset tunnuksethan tai elementit, joita täällä kanvan sisällä on, niin tunnistaa tuosta kruunusta. Ja lisää tuosta hinnoittelusta löytyy tuolta Canva Pricing-sivustolta. Kun kirjoitatte sen Googleen, niin pääsette suoraan sinne ja näytä kaikki toiminnot valikosta, niin saa näkyviin lisää sitä hinnoittelumallien eroavaisuutta, että miten ne sitten toisistansa todellisuudessa eroavat. Ja tämä Canva nyt sitten lähdetään katsomaan täältä ihan oikeasti, että mitäs kaikkea tämä pitää sisällänsä. Tämä etusivu, kun olette rekisteröityneet, jos olette just luonut tunnukset, niin tämän näköinen aukeama täältä nyt sitten aukeaa. Ja tuolta näette, olette kirjautuneena sisälle ja mulla näkyy vielä, että mä olen Merjan alatunnuksessa, eli Merjan tiimissä mukana. Ja jos on tosiaan just luotu kanvatunnukset, niin ne saattaa olla vielä englanninkieliset, niin rattaan kuvasta pääsee tuolta sisältä sitten vaihtamaan sen kielen suomeksi, helpottaa tätä työskentelyä kummasti. Ja tässähän tämä ehdottaa kaikenlaisia, mitä kivaa täällä voisi kanvassa tehdä.
jos on joku idea jo siitä, mitä haluaa tehdä, niin sehän voi kirjoittaa tähän hakukenttään tai sitten tänne laadisuunnittelumallikenttään. Ja näistä tulee vähän erilaisia tuloksia, eli tänne kun kirjoittaa jotain, niin se alkaa ehdottaa sulle niin kuin niitä valmiita kokoja ja niitä malleja. Ja sitten taas jos kirjoittaa tänne, niin sitten se tuo sellaisia mallipohjia, joista pääsee valittamaan. Niin samat toiminnot on molemmissa, mutta se haku, niin kuin näkymä on hieman erityyppinen. Ja lähdetään katsoa sitten, mitä täältä alta löytyy. Eli pikaselauksena mennään näitä toimintoja täältä läpi. Niin tämä Docshan on ikään kuin Wordin kaltainen suunnittelutyökalu, mutta ihan vaan hurjan monipuolisempi. Eli täällä on valmiita mallipohjia, joita voi muokata, tai sitten voi luoda ihan tyhjästä oman ja lähteä rakentamaan sitä just sellaiseksi kuin haluaa. Mutta täällä voi esimerkiksi suunnitella tarjouksen, luoda tarjouksia sun yritykselle, tehdä muistioita ja erilaisia suunnitelmia, ja niihin on näitä tällaisia tosiaan valmiita pohjia, minkä voi sitten vaan täältä valita. Ja lisäähän niitä saa näkyviin tuolta pienestä nuolesta klikkaamalla tällä tavalla, tai sitten painamalla tuota näytä kaikki, niin se tuo kaikki siihen esille. Eli sen näköinen on tuo Docs. Valkotaulu taas puolestaansa on niin kuin muistilappujen, tällaisten niin kuin jos tiedätte muistilappuseinä, niin sellaisten tekemiseen ja yhteiseen ideointiin ja tällaisen niin kuin käsitekarttojen ja mindmappien luomiseen. Ja täällä voi esimerkiksi, nyt se ehdottaisi, että täällä voisi luoda vaikka tällaisen yrityksen SWOT-analyysin muistilappujen avulla, erilaisia tällaisia diagrammeja, tosiaan tällaista niin kuin aivoriiheä. Sitten täällä on valmiita pohjia yritykseen niin kuin tällaisen ihanneasiakkaan pohtimiseen, sellaiseen listauksiin, eli Business Model Canvas näyttää olevan täällä, että jos haluatte kehittää niin kuin sitä oman yrityksenne liiketoimintamallia, niin siihenkin on valmis pohja täällä, ettei tarvitse lähteä rakentamaan mitään tyhjästä, vaan voi varvata täydentää noita valmiita. Eli sen näköinen on valkotaulu. Sitten taas esitykset Canvassa on ikään kuin Microsoftin PowerPoint-työkalu, eli täällä tehdään slideshowta, esityksiä. Ja tämä ehdottaa teille valmiiksi, että voi tehdä tällaisen laajakuvaesityksen, eli 16:9. Tämä toimii parhaiten isoissa TV:issä, isoissa screeneissä, sen tyyppisissä, missä pitää näyttää niin kuin tosi laadukkaita isoja kuvia. Ja sitten mobiiliystävällinen esitys, eli se mukauttaa sen esityksen jo valmiiksi esimerkiksi puhelimeen, jos te tiedätte, että teidän katsoja tulee katsomaan sitä esitystä puhelimen kautta, niin silloin kannattaa valita toi. Ja tämä 4:3 on ehkä enemmän se perinteinen vanhankantainen esitys, vähän pienempi muoto, mutta nykytelkkarit ja tietokoneruudut ja kaikki on jo näitä widescreenejä, eli suosittelen valittamaan tuon vähän isomman esitysmuodon. Ja täälläkin on tosi paljon näitä valmiita mallipohjia, niin ei muuta kuin sitten haetaan sieltä vain se, mikä siihen teidän teemaan sopii, ja lähdetään muokkaamaan sitä, ja sieltähän pystyy sitten taas suodattaa näitä kaikkia mallipohjia, pystyy missä tahansa näissä toiminnossa suodattaa niin kuin erilaisten hakujen mukaisesti, että ihan sanalla, vaikka jollakin ruokasanalla, vaikka leipä, niin se voi tuoda sellaisia mallipohjia, missä on jo valmiiksi leipiä, ja sitten vaikka värin mukaan, tyylin mukaan ja joissakin tapauksissa myös sen suunnan mukaan, eli onko vaaka vai pystyjä. Niitä pystyy vähän tutkailemaan itse sieltä. Sosiaalinen media-alalehti täällä taas sitten vastaavasti sisältää kaikki someen tehtävät pohjat täällä Canvassa. Ja tässä se on jaotellut vielä näihin välilehtiin, että Facebookiin se tarjoaa nyt nimenomaan näitä valmiiksi tehtyjä, valmiiksi mitoitettuja postauksia. On vaakasuoraa, on Facebookin kansikuvaa, tapahtumiin kansikuvaa, videoa, tarinoita, erilaisia animointeja nimenomaan Facebookiin, jotta se sovittaa ne juuri siihen alustaan sopivaksi. Instagram taas vastaavasti, kun valitsee tuon välilehden tuosta, niin se tarjoaa Instagramiin sopivia, eli reelseihin, suoraan tarinoihin, mainoksiin ynnä muuhun peruspostauksiin valmiita pohjia. Ei tarvitse itse siis ruveta säätämään niiden kokojen kanssa ollenkaan.
videoissa, niin Canvallahan pystyy luoda videoita. Eli luodaan se video Canvan älytoiminnolla. Eli täällä on nykyään sellainen älykäs toiminto, joka pystyy luoda sulle valmiita videoita siitä aiheesta, mitä sä haluat. Tai sitten voidaan tehdä animoituja kuvia, jonka Canva laskee videoksi. Eli sä tuot tänne Canvaan vaikkapa sun oman kuvan ja lisäät siihen animoituja elementtejä, jolloin se tallennetaan MP4-muotoon, eli siitä tulee video. Ja niitä saadaan esimerkiksi Facebookiin, vaikka sun nettisivuille, ihan mihinkä vaan, mutta ne sinne niin kuin liukuu siihen sun kuvaan niitä elementtejä animointeina, niin se on niin kuin yhdenkaltainen video. Ja täällä voi myös synkronoida musiikkia näihin sun videoihin, eli jos sulla on joku tanssivideo tai muu vastaava, jossa ihminen liikkuu tai jokin asia liikkuu, niin se voidaan niin kuin synkronoida siihen musiikin tahtiin, eli ne asiat siinä videossa tapahtuu samaan tahtiin kuin se musiikki. Ja sitten tosiaan voi lisätä omaa musiikkia tai voi käyttää tätä Canvan omaa musiikkikirjastoa. Muistat, jos sä lisäät omaa musiikkia, niin silloinhan täytyy tekijänoikeudet olla siinä sitten kunnossa, että ihan mitä tahansa musaa ei kansi sinne laadata, mutta voihan niitä biittejä tehdä itsekin, ihan jos on innostunut aiheesta. Ja tosiaan täällä on vielä sitten sellainenkin toiminto, että lyhyisiin videoihin pystyy tuottaa automaattisia tekstejä tällä videotyökalulla, mutta tarkistinpa vain, että suomenkielisiä tekstityksiä ei ole vielä saatavilla, että aika monella muulla kielellä, esimerkiksi saksaksi, että jos sun kohderyhmä sattuisi nyt olla Saksassa, eli sulla on vientiä Saksaan, niin silloin ehkä kansi harkita sitä videoiden ja mainosten saksaksi tekstitystä, jossa kohdennat markkinointia sinne kyseiseen markkina-alueeseen, mutta tosiaan niin kuin suomenkielisiä tekstityksiä ei videoille saa, mutta englanniksi esimerkiksi ja kiinaksi ja espanjaksi ja monella muulla kielellä. Sitten vastaavasti tulostetuotteet on perinteisten flyerien tekoon. Tällä voi tehdä siis niin kuin kutsuja, postereita, kortteja, postikortteja, tarrat on tullut uutena. Ja sitten täällä voi suunnitella myös, että sulla on vaikka yrityksen logo ja sä haluaisit teetättää paitoja sillä logolla. Niin tässä sä pystyt niinku vähän testailemaan, että miltä se logo näyttäisi niinku vaikka huppareissa tai haluat teetättää kuppeja, niin kupeista. Niin tätä sanotaan sellaiseksi Canvan Smart Mockup-sovellukseksi. Ja Merja kertoo sitten myöhemmin, että miten tehdään taas tuotteisiin tällaisia niin kuin mockuppeja, mutta Canvassa on myös tällainen oma sisäänrakennettu mockup-palvelu. Ja sitten Canvallaan pystyy suunnitella myös verkkosivuja, eli jos olet harkinnut omien verkkosivujen tekemistä, eli haluat siirtyä vaikka Facebookista verkkosivupohjaan, niin Canvallahan pystyy luoda aika kauniit ja visuaalisesti näyttävät verkkosivut, mutta hyvinkin kevytrakenteisena. Eli tälle ihan niin kuin sellaisia kovin monimutkaisia verkkosivuja pystyy luoda, ja ne voi julkaista joko Canvan oman alasivun kautta, tai sitten sä voit ostaa Canvalta sen domainin, tai sitten sä voit viedä ne Canvalla tehdyt verkkosivut sun omaan jo olemassa olevaan domainiin. Eli siinä on niin kuin kolme vaihtoehtoa. Ja vielä täältä kolmen pylpyrän takaa lisää toiminnoista saa sitten tällaisia sekalaisia toimintoja esimerkiksi infograafien luomiseen, jos haluat kertoa, että kuinka moni suomalaisista käyttää vaikka hunajatuotteita ja hunajaa ja muuta tällaista niin kuin siihen sun yritykseen ja tuotteeseen liittyvää infoa, niin niihin on valmiita näppäriä pohjia noissa infograafeissa, kunhan vaan vaihdat sinne ne oikeat pätevät luvut. Voi tehdä kuvakollaaseja, moodboardeja, taustakuvia, kaiken tyyppisiä erilaisia sekalaisia tällaisia niin kuin materiaaleja, julisteita, kalentereita, sarjakuvia ja niin edelleen. Noin. Nyt mä siirryn takaisin tänne meidän varsinaiseen esitykseen. Ja hypin muutaman dian yli, eli mähän olen koonnut nämä kaikki samat asiat, mitä mä näistä kerroin, niin teille tähän diaesitykseen. Voitte niitä omalla ajallanne sitten käydä läpi, ja siellä on linkkejä nimenomaan Canvan tuottamiin videoihin näistä eri toiminnoista, mutta ne on tosi monet englanniksi. Mä lisäsin tähän vielä Canva-ohjeita. YouTubessa keräsin teille kokoon, eli YouTubehän on täynnä Canva-ohjeita.
mutta tosi monet niistä on englanninkielisiä. Mutta mä löysin muutaman suomenkielisen ja lisäsin tähän niitä suomenkielisiä että englanninkielisiä. Ja tosi mielenkiintoinen näistä on toi englanninkielinen Canva Full Tutorial 23 for Beginners. Se on 2 tunnin video, mutta suosittelen katsomaan, jos ei tänään jää ihan kaikki vielä haltuun Canvasta, mutta tuossa tämä Natalia käy kaiken tosi nopeasti läpi 2 tunnin aikana, mitä Canvassa voi tehdä. Ja sitten vielä, että milloin kannattaa ostaa palvelua ammattilaiselta, eikä käyttää välttämättä itse Canvaan, on se, että jos haluat tehdä oikein monimutkaisen ammattimaisen logon. Canvalla pystyy tehdä logoja, mutta ne on ehkä sellaisia kevyemmän puoleisia. Hän pystyt mukauttamaan niitä tiettyyn rajaan asti, mutta ihan kaikkea ei pysty Canvalla tekemään. Ja kun sä haluat tehdä vaativaa pakkaussuunnittelua, niin kääntyisin myös ammattilaisen puoleen. Ja sitten kun pitää varmistaa, että painotiedostot on laadukkaita, aiot vaikka teetättää, painattaa monta sataa tai 1000 kappaletta jotain asiaa, niin silloin kyllä teetättäisin ammattilaisella sen painotiedosto, jotta se on varmasti hyvälaatuinen ja tulee just niin kuin olet ajatellut. Ja sitten vielä, jos haluat tehdä tosi monimutkaiset verkkosivut, jossa on monia alavalikkoja ja toiminnallisuuksia, niin niihin Canva ei pysty, mutta sellaisiin kevyempiin verkkosivuihin se kyllä pystyy. Noin. Siinä oli mun osuus. Nyt varmasti sieltä Jasmine ottaa sitten jaon ja hyppää remmiin. Kyllä. Noin. Eli tosiaan nyt mennään sitten vähän enemmän tähän, että mitä, tai konkreettista, mitä tällä Canvalla voi tehdä. Eli niin kuin Elina tuossa sanokin, niin näitä mallipohjia löytyy ihan lukematon määrä. Ja tässä vasemmalla on esimerkki tällaisesta somepostauksesta, joka löytyy hakusanalla juusto. Ja sitten tässä oikealla puolella on muokattu versio tästä. Tässä on muokattu noita värejä, vähän asettelua, tekstejä ja sitten tuo kuva on luotu tuohon tekoälyn avulla, mikä löytyy täältä Canvan sisältä. Sitten tässä on toinen esimerkki tällaisesta valmiista mallipohjasta. Tämä löytyy tuolta flyereiden alta hakusanalla ruoka. Ja sitten tässä oikealla puolella on muokattu mallipohja. Siinä on teksti on muokattu, tekstin väriä. Ja tuossakin nuo kuvat on luotu sitten tuohon tekoälyn avulla ja tuon pienen mehiläisen vaihdoin tuohon kanssa. Ja tuonne alhaalle lisäsin sitten tämän kuvitellun yrityksen somen, eli noita muotoja pystyy ihan muokkaamaan niiden koko ajan, lisäämään tekstiä ihan kuinka haluaa. Ja Canvassa on sellainen juttu, että kun laitoin ensimmäisenä nuo kuvat tuohon, niin se automaattisesti ehdottaa niitä värejä käytettäväksi, mitä noissa kuvissakin on, että niistä tulee toisiinsa sit sopivia ja hyvän näköisiä sitten. Ja tässä on nyt sitten esimerkkejä myös noista itse luoduista pohjista. Jos lähdetään tuosta vasemmalta, niin siinä on somepostaus, mihinkä on valittu ihan väri tuonne taustalle ja sitten tuollainen yksi grafiikka, mikä tuolta elementeistä löytyy, niin on suurennettu ja sitten sen läpinäkyvyyttä on vähän pienennetty, että se sulautuu tuonne taustalle ja tuo vähän sitä eläväisyyttä sinne. Ja tuohon on käytetty valmista tekstipohjaa ja siinä on sitten vähän muokattu tuota väriä ja tehty tuolle tekstille tuo tausta, että se erottuu tuolta vähän enemmän ja tuo kuva on sitten myös tehty tekoälyn avulla. Ja sitten tuo keskimmäinen, tuo kotitilan vehnäryyni, niin siinä pohjassa on taas käytetty 2 eri väriä, että voi tehdä tällaisia niin sanotusti liukuvärejä ja siihenkin on monta eri asetusta, että tuossa on tehty niin, että oli tuo keltainen ja valkoinen ja tuossa keskellä näkyykin vähän tuollainen vaaleampi kohta
ja sitten se tummenee tuonne reunoja kohti. Tässä on taas käytetty sitten noita grafiikoita, mitä löytyy tuolta elementeistä, ja niilläkin saa ihan kivan näköistä matskua tehtyä, ja tuossa alhaalla voi huomatakin, että on käytetty samaa kuvaa, ja se on vaan sitten käännetty niin kuin, vaakasuunnassa. Eli näitä pystyy ihan kääntelemään niin kuin haluaa, jos niistä tuollaiset peilikuvat haluaa sitten tehdä. Ja no, tuo yhteystiedot, mikä tuossa alapuolella on, niin se on löydetty myös tuolta sieltä valmista tekstimalleista ja siihen muokattu sitten noita tekstejä. Sitten tämä oikeanpuolimmainen, niin tässä taas on käytetty pohjana tuollaista vähän liukuväriä. Tuonne taustalle on laitettu yksi elementti, suurennettu se sinne ja myös sitä läpinäkyvyyttä. Se tuo tuollaista vähän kolmiulotteisuutta tuonne. Ja sitten tuo smoothien kuva, mikä tuossa on, niin se on tuolta Canvan valokuva arkistosta ja se löytyi hakusanalla Maria smoothie. Ja siinä oli alun perin vain tuo mansikka tuossa lasin reunalla. Ja Canvassa on tämä yksi työkalu, minkä avulla voi lisätä kuviin erilaisia asioita, niin maalasin tuon kohdan tuosta ja kirjoitin, että lisää lasin reunalle lime, eli se on sitten tekoäly siihen luonut. Ja tässä oli sama juttu, että kun on laittanut noita elementtejä tuohon, niin Canva sitten automaattisesti ehdotti noita tekstin värejä sitten tuohon. Ja tässä kuvassa on vielä sellainen, että olen lisännyt pienen varjon tänne smoothie-lasin alle, niin se tuo vähän sitä syvyyttä siihen kuvaan. No sitten Canvallahan siis pystyy tehdä myös etikettejä, ja tässä vasemmalla puolella on valmis etikettipohja, ja se löytyy hakusanalla etiketti mehu, ja sitten tässä oikealla puolella on itse luotu etiketti, minkä on tehnyt edellisessä hankkeessa, mihinkä tein tai osallistuin, niin tämä on tehty ihan oikean kokoiseksi, että kun sitten näitä printattiin tuolla meidän etikettiprinterillä. Ja tässäkin on vähän käytetty itse asiassa yhden omenan kuvaa, mitä on monistettu vaan monta kertaa ja vähän sitä tasoa siellä, että onko se nyt edempänä vai taaempana. Joo. No sitten näistä Canvan teksteistä, niin nämä neljä ensimmäistä, mitä tässä ylhäällä on, niin ne on ihan perusfontilla otettu. Ja siinä on muokattu vähän noita tehosteita, että tuossa oikeassa yläkulmassa on toi luovuutta Canvalla, niin siinä on käytetty noita ääriviivatehosteita. Sitten tuossa tässä vasemmalla on käytetty neontehostetta. Ja sitten tässä oikealla on käytetty myös ääriviivoja, mutta vähän eri tavalla, että siinä on kuitenkin tuo täyttö sitten valmiina. Sitten tässä alhaalla on käytetty valmiita tekstimalleja. Siihen on tietysti olen vaihtanut tuon tekstin ja sieltä noitakin pystyy muokkaamaan sitä kokoa tai jos haluaa lisätä niihin tehosteita. Ja sieltä löytyy myös hurjasti kaikkia erilaisia malleja. Esimerkiksi tuossa oikeassa alanurkassa voi huomata tuon, että noi on eri fontilla tehty tuo ylä- ja alarivi. No sitten sieltä tekstimalleista löytyy myös tällaisia pohjia, eli sieltä voi esimerkiksi löytää tällaisen hinnaston ja tätäkin pystyy muokkaamaan ihan että voi vaihtaa vaikka fonttia tai
laittaa siihen omat tiedot ja hinnat. Ja tällaisena hän pystyy tehdä ihan kokonaan itsekin, mutta tässä on tällainen pieni pohja siihen. Ja sitten löytyy tämä yhteystietopohja, mitä mä olinkin käyttänyt tuossa yhdessä aikaisemmassa esimerkissä. Ja siihenkin sitten saa ne omat tiedot vaihdettua. Ja tällainen huomiota herättävä pohjakin, tai mitä siihen nyt ikinä haluakaan sitten kirjoittaa itse. No sitten tähän tekstin muokkaukseen pystyy myös käyttämään tekoälyä. Ja tässä toi ylin, niin siinä on ihan normaali fontti. Ja sitten olen kirjoittanut tuonne maaginen muodonmuutos sovellukseen, että tee tekstistä hunajan värinen. Ja sitten tämä alempi tässä, niin tämä on se hunajan värinen. Ja sitten tässä alemmassa on, että käytä mehiläisiä. Ja sitten tuo alimmainen on, että käytä hunajapurkkeja. Ja tosiaan tämä kehittyy koko ajan tämä työkalu, että ei vielä ihan täydellinen ole, että näkyy vähän tuollaisia valkoisia kohtia tuolla. Mutta ainakin mikä omaa silmää miellyttää, niin on tämä hunajan värinen, että siihen tulee vähän tuollaista kolmiuloitteisuutta. No sitten mennään näihin elementteihin, mitä tuolta löytyy. Eli löytyy tällaisia, tuossa vasemmalla näkyy yksi esimerkki muodoista. Siellä on kaikkia erilaisia muotoja, mistä pystyy muokkaamaan värejä. Niille voi tehdä tuollaiset reunat, niihin voi tehdä liukuvärejä ja sitten niidenkin tuota läpinäkyvyyttä pystytään sitten muokkaamaan. Ja sitten sieltä löytyy näitä grafiikoita, ihan todella lukematon määrä. Et nämä tässä keskellä löytyivät hakusanalla leipomo. Ja niitä oli niin paljon, että en edes päässyt selaamaan niitä loppuun asti. Ja sieltä tosiaan löytyy värillisiä, tosiaan mustavalkoisia. Ja sitten tuossa alhaalla on tuo yksi esimerkki tuollaisesta niin sanotusta kehyksestä, jos haluaa siihen omaan vaikka postaukseen tai muuhun. Ja vähän tuollaista tekstiäkin sitten siihen. Ja näissäkin pystyy noita värejä muokkaamaan joissakin, kaikissa ei. Noin kaksi ylimmäistä on sellaista esimerkkiä, missä pystyy muokkaamaan esimerkiksi noiden henkilöiden vaatteiden väriä tai muutenkin tuota värimaailmaa, mitä tuossa grafiikassa on käytetty. Ja sitten tässä oikealla puolella on esimerkkejä noista tarroista. Niitä tarroja ei pysty erikseen hakemaan, mutta niitä ehdotetaan tuolla grafiikoiden puolella kans, mutta nämä on jaoteltu kategorioittain, ja suurin osa näistä löytyy sieltä ruoka-otsikon alta. Ja sieltä löytyy myös erilaisia tekstejä ja nuolia. Esimerkiksi tuossa on toi welcome, niin se löytyi sieltä teksti-otsikon alta. Ja näitä tosiaan ei voi laittaa mihinkään painettavaan tiedostoon, että jos näitä lisää esimerkiksi johonkin somepostaukseen, niin se menee sitten videomuotoon. No sitten Canvasta löytyy myös noita valokuvia ja sieltä löytyy, hakusanalla saa rajattua aika hyvinkin, että mitä kaikkea sieltä niin kun saa, että on maisemia, tuotekuvia on vähän tarkempaa ja sitten sieltä löytyy myös tällaisia esimerkkejä, missä on niin kun rajattu se tausta pois. Et niitä on sitten hyvä hyödyntää myös, mutta toki näissähän siis kaikissa on täydet käyttöoikeudet, mutta kun tehdään yrityksen somemarkkinointia, niin toivottavaahan on, että käytetään sitten niitä omia tuotekuvia. Ja sitten näitä kuvia voi laittaa tällaisiin erilaisiin kehyksiin, mitä löytyy myös todella paljon. Niitä on eri muotoisia, niin kuin tällaisia. Esimerkiksi tässä on tämä tietokoneen näyttö,
ja on kirjaimia, numeroita ja todella paljon kaikkea. Että kun lisätään toi kehys tuohon pohjaan niin, ja sen jälkeen valokuva, niin se valokuva raahataan tuohon kehyksen päälle, niin se sitten automaattisesti asettaa sen siihen ja toki siinäkin pystyy sitten vähän muokkaamaan sitä, että jos haluaa jonkun tietyn osan siitä kuvasta näkymään, niin sitä pystyy myös sitten muokkaamaan. Ja kuten Elina sanoi, niin tällä Canvalla pystyy myös tekemään näitä videoita, mutta tämä on myös sellainen asia, mihin saisi todella paljon aikaa käytettyä. Niin mä näytän teille nyt yhden esimerkin, minkälaista voi tehdä. Tämä on tapahtuman markkinointiin tehty Instagram Reels. Ja tähän on myös hyödynnetty tekoälyä ja tarroja ja kaikenlaista. Mä laitan tämän tästä pyörimään. Kiitos Jasmin. Mä nappaan tästä näytön nyt sitten yes. Ja päästään tuonne seuraavaan osuuteen sitten. Joo, tosiaan katsokaa näitä ihmisiä ja mikä yhdistää näitä kaikkia kuutta ihmistä. Saa huikkia sieltä linjoilta. Väri. Niin voisi heti ajatella, mutta tässä on pointtina se, että yksikään näistä ihmisistä ei ole koskaan elänyt tässä maailmassa. Nämä on tekoälyluomia. Tällä mä haluan havainnollistaa sen, että mitä sosiaalisessa mediassa tulee vastaan, niin se ei välttämättä ole aina totta. Et kun näitä tarkemmin aletaan katsoa, niin täällä näkyy esimerkiksi näistä silmistä tai katsoo kasvoja, niin liian tasaiset kasvot tai sitten ilmeet tai eleet on hieman outoja. Siitä sen voi ehkä huomata, mutta hyvin aidon näköisiä pystytään tekemään ihan niin kuin käyttämällä ohjelmistoja, kuten myös nämä ruokakuvat. Että jos äkkiä selaisin fiiriä ja katsoisin, niin menisi ihan täydestä ainakin itselle, että niin olisi tämän näköistä. Mutta tekoälyä voi käyttää myös hauskasti markkinoinnissa. Kuten tässä on nyt tehty erilaisia kuvia, että panda surffaa ja apina syö ruokaa ja hevonen laskettelee, orava tekee taidetta ja siili pelaa sitten jalkapalloa. Ja tämä on tosiaan video sitten, missä on animoitu mehiläiset lentämään hidastetusti. Ja näähän nyt on tehty siis Canvalla kaikki, eikö niin? Canvalla kaikki on tehty, että pystyy hyvin monipuolisesti myös sillä ilmaisversiolla tekemään kaikkia tämmöisiä hauskojakin kuvia sitten. Sitä voi käyttää sitten markkinointiin, jos sellainen kiinnostaa. Mutta puhutaan vähän ohjelmistojen integroimista toisiinsa ja mitä konkreettista hyötyä te saatte vaikka siitä, että suunnittelette Canvalla etiketin. No esimerkiksi tässä nyt on kotitilan hunaja-etiketti, jonka mä nyt tein. Mulla meni ehkä 5 minuuttia tuon etiketin grafiikan tekemiseen, että mä saan teille tämän esimerkin tänne tehtyä. Ja sit mä vein sen tämmöisen Place It-ohjelmaan, missä mä sain tehtyä näitä mockuppeja. Ja pystytte havainnollistamaan aika pitkälle teidän omia tuotteita ihan ilmaisten ohjelmien kautta. No tässä on samaa kuvaa käytetty sitten lahjakortin markkinoimiseen, eli tällainen kuva voisi esimerkiksi olla sitten vaikka nettisivuilla, että hei, ostakaa meitä lahjakorttia sitten, että mistä kautta sen sitten voi hommata. Tai sitten somessa esimerkiksi. Tässä tämä allenkuva on tehty tekoälylle, ja samaten tuo iskulause, tämä luonto on makein mestarikokki. Ja pystyt käyttämään niin kuin ChatGPT:tä tai sitten Canvan Pro-versiolla olevaa Magic Writeria apuna suunnittelussa ja markkinoinnissa. Ja samoin sitten tässä on viety tämä etiketti tähän paperikassin mockuppiin. No tässä oli sitten sama, mikä oli tuossa Jasminellakin, tämä kotitila vehnäryyni. Ja tässä on vähän havainnollistettuna sitä, että kun se on viety tänne mockuppeihin, niin pystytään myös katsomaan sieltä, että miten eri materiaalit näyttäytyy sen etiketin kanssa. Esimerkiksi, että on vähän muovipintaisempi enemmän ja tämä on sitten matta enemmän. Ja erityyppisiä pakkauksia.
Ja aika laajoja kategorioita on niin kuin saatavilla näitä mokappeja. No tässä on kotitilan jäätelö etiketit sitten. Tällaiseen 1,5 litran pakkauksiin tehtynä Pakdora-ohjelmiston avulla. Ja tuossa on sitten linkki alempana, että pääsette katsomaan tuon ohjevideon siihen pakkaussuunnitteluun. Ja tuo on tosi kätevä ohjelma ja pystyy tekemään ihan todella ammattitason näköistä ja laatusta pakkaussuunnittelua hyödyntämällä kanavaa. Nämä kuvat on tehty tekoälyllä myös. Hakusanalla kahvikuppi. Ja aika aidon näköisiä. Et jos näkisitte tuommoisen somefiidissä, niin voisitte ajatella, että joku on ottanut todella kauniin kuvan kahvista esimerkiksi, tai että menisi varmaan niin kuin jossain määrin täydestä. Tässä mä oon nyt sit havainnollistanut esimerkiksi sitten yrityksen omiin kahvikuppeihin noita kuvia, että miten niitä pystytään sitten mokapeissa hyödyntämään. Tässä on Premiumin logo. Tein sen ja havainnollistin matta, muovipintainen ja sitten alumiinipohjainen, että miten se näyttäytyy nämä värit tässä etiketissä. Tässä on viinietikettejä. Nämäkin on itse tehty omana pohjana. Kaikki värit ja grafiikat ja kaikki on tuotu itse ja valittu sieltä yksi elementti kerrallansa ja päätetty, että miten niitä halutaan siellä visualisoida. Ja nämä on sitten Smart Mockups-ohjelman kautta ladattuna noihin pullon kylkiin, että hieman ehkä sitten sen huomaa, että ei ole niin ammattitason suunnittelu, kun täällä on vähän niin kuin reunasta näkyy tämmöistä valkoista, että se on vähän mitoitettu suuremmalle etiketille, mitä tämä oikeasti on, että sitten ne, mitä ammattilaiset käyttää niin kuin pakkaussuunnittelijat itsessään, niin he pystyvät mitoittamaan sen etiketin, että nämä on valmiita niin kuin. Mutta aika hyvin saa niin kun sitä rajattuakin sitten tietyissä ohjelmissa, mutta tämä Smart Mockups on nyt vähän tämmöinen, että se laittaa sen siihen valmiiksi määriteltyyn kaavaan. No tässä on sitten Magic Writerilla on kysynyt, että tärkeitä pointteja markkinoinnista tässä yläpuolella, että mitä pitäisi huomioida, ja siellä se puhuu sitten mulle, että miten se vaikuttaa brändiin ja mitä mun pitää sitten huomioida. No sitten mä laitoin tänne vähän toisen tyyppisen tehtävän annoin, että myyn kotitekoista jäätelöä ja siihen niin kuin markkinointilauseita, niin täällä on sitten englanniksi tullut tämmöisiä suoria ehdotuksia. Ja nämä on pääsääntöisesti semmoisia, että henkilökohtaisesti itse en suoraan käyttäisi. Esimerkiksi täällä seuraavassa diassa sitten on lähiruokamarkkinoinnista, että lähiruoka yhdistää, pöytä on katettu naapurin antimilla. Sinänsä ihan hauska slogan, varsinkin eteläpohjalaiseen markkinointiin, mutta ehkä käyttäisin tästä vaan, että lähiruoka yhdistää ja ruoan alkuperä on tiedossa tai jotain vastaavaa. Niin kun. Et hyvin geneeristä tekstiä tuottaa, mutta auttaa, niin kun, jos te yksin suunnittelette vaikka markkinointia, niin auttaa hyvin paljon siihen aivoriiheen niin sanotusti, että te saatte sieltä sitten niitä ajatuksia ja ideoita, että miten voisi lähteä vaikka muokkaamaan jotakin valmista tekstiä, minkä tekoäly teille vaikka antaa. Tämä ChatGPT on sitten ilmainen ja tämä toimii ihan suomeksi. Tämä Canvan Magic Writer on sitten maksullisella puolella käytössä.